No niin, morjesta taas. Nyt päästäänkin 164 kimppuun. Se on odotellut tässä jo 7 vuotta ainakin minunkin omistuksessa ja sitä ennen vähän pitempään vielä muilla henkilöillä. Eli autohan on Volvo 164 ja vuosimalli 70, 3-litrainen rivikutoinen bensakone ja ollut tämmöinen ylemmän luokan auto silloin tullessaan. Pientä tarinaa tästä autosta liittyen nyt tähän alkuun. Eli auto on nimetty Anabellaksi jo aikaisemman omistajan toimesta joskus 90-luvulla. Ja minun tiedot pohjattu siis pelkästään edellisen omistajan puheisiin, mitä juteltiin silloin autokauppojen yhteyksissä. Niin tämä auto olisi 90-luvulla ollut viimeksi ajossa. Ja tämä on silloin maalattu tämä ulkopinta ja tehty ruostekorjauksia ja tehty aika kattava moottoriremonttikin. Mittarin mukaan tällä on ajettu reilu 300 000, jotta en tiedä miten tähdellinen se moottoriremontti on vielä siinä vaiheessa ollut, mutta tarinan mukaan se henkilö, joka tämän nimesi Anabellaksi, oli vähän taiteilija sielu ja ymmärtääkseni niin aina jos jostakin huhupuheesta vaikka kuuli, että joku osa on niin kuin saattaa mennä rikki tai että niissä on ollut ongelmia, niin se melkein vaihatti sen saman tien niin kuin kaiken varan mukaan jo silloin. En tiedä liittyykö se moottoriremontti sitten siihen vai onko sillä oikeasti ollut jotain vialla, mutta siitä on meillä ihan vanhoja kuitteja Lieksan moottorikoneesta me on tehty tämä remontti ja aika kattavasti siihen osia vaihdettu. Ja tämä on ollut siis melkein niin kuin valmis peli jo tieliikenteessä, että vasta maalattu, vasta moottoriremontit tehty ja ei olisi niin kuin antaa mennä vaan, mutta siinä on muutamat sähköjohot jäänyt vielä vetämättä ja sisusta oli vähän kesken. Niin jostakin syystä se auto on jäänyt vain seisomaan ja se on seissyt sieltä tähän päivään asti periaatteessa niin kuin samoilla sijoillaan, että omistaja lähinnä vaihtunut ja kuten jo tuossa sanoin, niin minullakin tämä on ollut jo 7 vuotta. 7 vuotta lähinnä oottamassa. Ja silloin kun tämän auton hommasin, autohan ei ollut siis käyntikuntoinen kun ostin sen. Tavallaan niin kuin luotin myyjän, että se on kunnossa se moottori ja näin päin pois, mutta tein siihen alkuun sitten ensihuollon, vaihoin kaikki nämä sytkäosat uusiin ja putsasin kaasarit ja polttoainelinjat ja puhistin tankin ja öljyt tietysti vaihoin ja kaikki nesteet tuossa ja silloin koitti sitten ensistarttauksen hetki, mikä oli sinällään kyllä aika jännä itsessään tilaisuus ja tuli myös kuvattua silloin, niin katsotaan tähän väliin miltä se 7 vuotta sitten tämän auton ensihetket meikän käsissä meni. Noniin.
Joo, kuten videosta näitte, niin autohan lähti käyntiin ja kyllä siinä semmoinen pikkuinen ilon säivähys jo meikäläisessäkin oli, että auto lähti käyntiin ja tiedot piti paikkansa, että moottori on ihan ok kunnossa ja nätisti se kävi. Jarrut laahas jonkun verran totta kai ja tällä hetkellä ne onkin kaikki irti, niin pääsee työntelemään vähän helpommin ja satulat on itse asiassa jo purettu ja maalattu. Niihin on uusia mäntiä hommattu ja tiivisteitä, että se on jo vähän niin kuin aloitettu se jarrurempakin tässä. Ja kyllähän tällä niin kuin ajamaan jo pääsi silloin mökkitiellä vähän ajelin ja yhden videonkin kuvasin sitä kesäillan fiilistelyksi ja hyvä mieli silloin oli ja suunnitelmat auton suhteen alkoi niin kuin päässä jo saamaan muotonsa. Ja tuon piennosmallin tein silloin 6-7 vuotta sitten, kun auton olin saanut, mutta ei ollut vielä niin kuin mahdollisuutta ruveta itse autoa tekemään. Mutta intoa oli ja aikaa, niin otin valokuvia tästä autosta ympäriltä tosi paljon ja niistä kuvista tein 3D-mallin, jota jonkun verran sitten siloittelin ja muokkasin ja 3D-tulostin sitten tämän kopan. Ja nuo alustaosat nuo sitten omasta päästä mallinsin ja tulostin ja se on Arduinolla nyt tehty toimivaksi että tavallaan niin kuin ajettava piennosmalli, mutta hyllykoristenahan se lähinnä on. Tähän nämä lähinnä kiteytynyt nämä suunnitelmat. Eli väri periaatteessa pysyisi samana ja ulkomuoto muutenkin aika lailla vakio. Nämä on Japan Racing JR19 vanteet mallinnettu tähän. Ne nyt ehkä vielä saattaa elää, mutta Japan Racingillä on se hyvä, että siihen saisi nuo custom ET ja custom pulttijaot, niin saisi nätimmin istumaan, kun näihin on aika vaikea löytää semmoisia järkeviä vantteita omasta mielestä. Se on tuo pulttijako semmoinen ja sitten jos ei mikään muu, niin ET melkein pitää olla miinuksilla tässä takana, että sen saa tuohon nätisti istumaan, mutta vanneasioista on turha kiistellä, se on kaikilla makuusa mikä on. Mutta nämä nyt on vähän semmoinen, mikä itselle istuisi silmään aika mukavasti. Ehkä huomasitte siinä tämä piennosmallikin, niin pikkusen laskeutui tuossa alemmas, niin ilmanjousitus on niin kuin tavoitteena tähän tehdä. Minulla on ilmanjousia yleismallisia jo tuossa hommattu, kompuret ja tankit ja erilaisia jousia, että se kumpuaa jo sitten tuolta hyvinkin pitkältä, että on varmaan sieltä 2000-luvusta asti tehnyt mieli saada auto, missä on ilmajouset ja tähän se nyt niin kuin näyttäisi viittava, että tähän se olisi ihan mukava tehdä. Ulkomuotohan tässä on vähän tämmöinen raffi, mutta toisaalta tämä on tämmöinen niin kuin ajan patinoima, että tämmöistä ei saa kuin ajalla. Ja yleensä se tarkoittaa sitä Suomen olosuhteissa, että se auto on niin mätä, että se ei ole mahdollista, mutta tämän pelasti se, että tämä on just maalattu ja jäänyt siitä seisomaan. Tällä hetkellä on ajatus, että jättäisin toistaiseksi tämän ulkopuolen tämmöiseksi, että en lähde vielä maalaamaan, että se on sen verran arvokasta hommaa, että tekee sen sitten myöhemmin, jos siltä tuntuu. Mutta nyt mentäisiin tämmöisellä niin kuin vähän raffimmalla luukilla. Pohja tietysti on tarkoitus käydä läpi, siellä on muutama ruostereikä tuolla pohjassa ja alusta tietysti kaikki puslat uutta, tukivarret maalata. Jouset tietysti tulee uutta ja iskarit ja jarrut päivittää, että niin kuin tavallaan kuoren alta tämä auto käydään täysin läpi. Ja sisusta haisee aika hommeille, me sen tuossa purin kaiken niin kuin tekstiilin sieltä pois, se on otsonoitu nyt 3 kertaa ja se edelleen haisee pikkusen hommeille tuolta, että pitää kokeilla pestä vielä tuo sisusta jollain ja on sillä vielä muutama muoviosa, niin ne voi haastaa kanssa, että purettaisiin nyt ihan kaikki niin kuin pelkälle pellille ja katsotaan vieläkö se haisee, että sinne tulee sitten uutta sisusta, että se ei enää todellakaan haise hommeille, vaan sillä on mukavaa ajella sitten. Ja joka vuosi olen tätä vähän käynnistellytkin, että pysyisi paikat jollain tavalla liikkuvana. Ja nyt tein saman homman tässä, vedin auton halliin ja
Vanhat bensat laskin pois tankista ja uutta bensaa ja kävin kaasarit läpi, putsasin ne tossa ja rupesin starttailemaan, mutta yllättävän monta vikkaa siihen oli tullut tässä vuoden aikana, että ei auto meinannut käynnistyä. Ensinnäkin ei meinannut tuo polttoaine lähteä tulemaan tankista kaasareille asti. Lopulta tuli. Yes. Ei lähde käyntiin edes luppaa, niin siellähän ei ollut kipinää. Tässä on esivastus tuossa Puolassa, eli se ei Puola saa kuin noin 9 volttia jännitettä ja niin kuin auton käydessä. Ja siellä on erillinen johto sitten starttitilanteessa, että startatessa se antaa 12, niin se piuha oli mennyt poikki. No sen vaihoin, niin sitten rupesi jo käymään pikkusen ja yrittää kyllä, mutta I love this sound. Tuo on hyvän kuuloinen kone. Ja lopulta sai sen käyntiin, mutta ei se ihan vielä täysin nätisti käy, että pitää tuo sytytyspuoli vielä katsoa kaikki läpi tuossa ja säättää vähän kaasariin ja kokeilla, jos sen saisi niin kuin käymään nätisti. Eli siinä ideana on, että tiedätte, että moottori käy nätisti, tekniikka toimii ennen kuin se lähtee pois tuosta autosta ja käyn tekemään muuta autoa. Se, että on tieto toimivasta tekniikasta, niin antaa motivaatio jo sitten tuohon muuhun, niin sillä haluan sen tähän alkuun nyt vielä saada niin kuin nätisti pyörimään. Tämä ensimmäinen jakso nyt tästä oli tämmöinen yhteenveto vähän niin kuin minkälainen projekti on kyseessä ja tässä on tarkoitus nyt talven aikana ruveta tätä edistämään ja kuvata sitä tietysti tässä samalla, että säännöllisesti rupeaa tästäkin tulemaan nyt videokanavalle. Että jos aihe kiinnostaa, niin pistä peukkuu videolle ja kanavatilaukseen ja kommentoi, jos tulee mitään mieleen aiheessa, niin pistäkää kommenttia ihmeessä. Näistä on mukava aina keskustella, jos on muillakin mielenkiintoista näihin aiheisiin. Ties, ei kun ensi kertaa. Moro!